siunatahan kuitenkin tuo kannettu kolehti ja lahja Herralle. Joo, kiitos Jeesus siitä. Sulla on kullat ja hopeat. Ja sinä et mitään tarvi, mutta Herra, me rukoillaan sitä, että ja pyydetään, että Herra, tämä kannettu lahja saisi Herra viedä evankeliumia eteenpäin. Olla Herra julistamassa sitä, että sinä olet Golgatan ristillä kuollut meidän edestämme. Siunaa Herra tämä lahja. Jeesus, sinun nimessäsi, aamen. No niin, ja rauhaa vaan tosiaan omastakin puolesta. Ja keväällä hän, oliko se toukokuun puolta, kun mä viimeksi tässä sitten piipahdin. Ja on nyt sitten taas uudestaan. Ja vaimo jäi kotia, kun poika oli vaimonsa kanssa meillä vierailulla, niin ei viittinyt lähteä sitten tänne mun matkahan, mutta me ollaan joskus vitsailtu sitä, että kyllähän se tätä karvanaamaa on saanut kuunnella ihan riittävästi, kun se mukana on paljon kulkenut. Mutta uskon, että kaikki on varmasti sitä mieltä, että me eletään tänä päivänä varsin merkillistä aikaa. Ainakin moni siellä nyökkää. Monella siellä sellaisia asioita tapahtuu tänä päivänä, jota me ei ehkä olisi tuolla 5 vuotta takaperin ikään usko. Tai 10 vuotta takaperin. Niin jos joku olisi niitä meille sanonut, niin oltaisiin, että ei, se on mahdotonta. Ei tällaista voi tapahtua. Tänä aikana, sivistyksen aikana. Siihen yleensä sitten aina verotaan, jolloin että ihminen viisastuu ja sivistyy ja kaikki menee kohti parempaa. Raamattu kyllä puhuu aivan toisenlaista kieltä. Ja mun saarnan aihe on tänä päivänä oikeastaan sellainen kuin ajan merkit. Ja varmasti tänä aikana ja lopun aikana, kun me eletään, niin on tiettyjä asioita, jotka puhuu meille tästä ajan kohdasta ja ajanjaksosta, mitä me tänä päivänä eletään. Merkkien tarkoitus on ollut, että mitä Raamattu niistä puhuu ja Jumala on puhunut ja ilmoittanut, niin se on sitä varten, että se aina varmistaa ja vahvistaa sen sanoman tai tehtävän olevan Herra. Hän haluaa varmistaa sen oman sanoman ja ilmoituksen, mitä hän on antanut, merkkien ja ihmeiden kautta. Ja läpi Raamatun me voidaan lukia sitä, että tuo Jumala on vahvistanut tosiaan sanansa näiden ihmeiden ja merkkien kautta. Ja erityisesti tietyt sellaiset suuret tapahtumat on ollut sellaisia, joita Jumala on halunnut vahvistaa ja jopa ilmoittaa näitä asioita etukäteen. Ja ensimmäisen kohdan otan täältä Jesajan 7. luvun kohdalta. Ja täällä on Juudan kuningas Aahas, joka ei halunnut merkkiä. Mutta siitä huolimatta Jumala antaa merkin. Eli Jesaja 7:10-16. Herra puhui jälleen Ahakselle ja sanoi hänelle, pyydä itsellesi merkki Herralta Jumalaltasi, pyydä alhaalta syvyydestä tai ylhäältä korkeudesta. Mutta Ahas vastasi, en pyydä enkä kiusaa Herraa. Siihen Jesaja lausui, kuulkaa Daavidin suku, eikö teille riitä, että te väsytätte ihmiset, kun vielä minun Jumalanikin väsytätte itseenne. Sen vuoksi Herra itse antaa teille merkin, katso, neitsyt tulee raskaaksi ja synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Kermaa ja hunajaa hän syö siinä iässä, jolloin oppii hylkäämään pahan ja valitsemaan hyvän. Mutta ennen kuin poika on oppinut hylkäämään pahan ja valitsemaan hyvän, autioutuu maa, jonka kahta kuningasta sinä kauhistut. Tätä merkkiä me saadaan tänä päivänä ilolta. Me ollaan Jeesuksen nimes koolla tässä hetkessä. Me tiedetään, että on syntynyt meidän Herramme vapahtaja, neitseestä syntynyt. Ja näin Jumala halusi
ilmoittaa sen etukäteen, että tällainen tapahtuma on tullut. Ja ajan merkit on aina ajankohtaisia. Siihen aikaan liittyviä tunnusmerkkejä, joilla Jumala haluaa ilmoittaa itseensä ihmisille ja myöskin ne omat aikomuksensa. Ei meidän Jumala ole sellainen, että me ei millään tavalla, vaikka Raamattu puhuu tietysti siitäkin asiasta, että hänen tiensä on tuntemattomat ihmisille, eikä me tunneta Jumalan suunnitelmia ja tahtoa ihmisinä. Mutta hän kuitenkin omilleensa ilmoittaa asioita, varmistaakseen niitä, että tämä on Herralta, tämä on häneltä tullut. Nämä on hänen aikomuksensa. Ja aivan samalla tavalla, kun me saadaan tutun kohdalla todeta, niin kun paimenet sai enkeliltä merkin, joka löytyy tätä Luukas 2, 11 ja 12, teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra, Daavidin kaupungissa. Ja sen jälkeen enkeli sanoi, ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna seimessä makaamassa. Valtava tapahtuma oli ihmiskunnan keskellä tapahtumassa tulossa. Ja merkkinä siitä oli paimenille, että siellä oli pieni lapsi. Että heidän piti ymmärtää tämä asia, että vapahtaja on siellä seimessä. Se on se asia, minkä enkeli juuri heille ilmoitti. Mä oon jollakin tavalla myöskin siunannut ja puhutellut omaa sisintä siinä asiassa, että tässä tapahtumassa. Keille Jumala ilmoitti Jeesus lapsen syntymää? Paimenille. Paimenet oli siihen aikaan hyvin sellaisia aliarvostettuja. Paimenen ammatti ei ollut, voi sanoa, että mistään kotoisin. Ei heitä pidetty yhtään minä. Jumala katsoo kuitenkin heidät arvollisiksi. Ja ilmoitti heille Jeesuksen syntymää. Se nostakoot meitä, joka makaa maassa ja ajattelee, että mulla ei ole mitään virkaa, eikä Jumala tällaisesta reppanasta mitään viittaa, ei se mua näe. Saat olla varma, Jumala huomaa ja näkee sinutkin. Ja voi ilmoittaa sinulle oman tahtonsa. Ihmeiden ja merkkien kautta. Aivan samalla tavalla kuin paimenet sai kokeettua. Jumalan merkkejä voi olla tietysti myöskin Jumalan profeetat, jotka ilmoittaa Herran tahtoa kansan keskuudessa. Ja merkkeinä voi olla ihmeet, ihmeteot tai asiat, mitä tapahtuu meidän ympärillä. Täällä Joelin 3. luvun kohdalla on asia ja merkki, mikä on tapahtuva. Vaikka se ilmoitettiin tuossa hetkessä, tuossa ajassa, tässä on merkki, joka on tulevaisuudessa. Ja viittasin jo viimeksikin täällä olle sitä asiaa, että uskon, että tämä hetki, tuttu kohta, tulee olemahan totta meidänkin keskellä. Hengenvuodatuksen hetki. Joel 3 ja sieltä jakeet 3 ja 4. Minä annan näkyä merkkejä taivaalla ja maan päällä. Verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuu vedeksi ennen kuin Herran päivä tulee, se suuri ja pelottava. Mutta sitä ennen sanottiin tapahtuu. Minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat, vanhuksenne näkevät unia, nuorukaisenne näkyjä. Myös palvelijoiden ja palvelijattarien päälle minä niinä päivinä vuodatan henkeni. Samanaikaisesti tapahtuu hengen vuodatusta, kun me nähdään myöskin maailmassa tapahtuvan ulkoisia merkkejä. Verta, sotia, tulta, savupatsaita, korkealle nousevia savupatsaita.
Mietin tuossa kotona vielä ollessa, että niin, että tänä päivänä maailmalla taistellaan paljon näiden maastopalojen kanssa. Valtavat savupatsaat täyttää taivaan, kun siellä hehtaarikaupalla mettää palaa. En tiedä, onko sitä niitä savupatsaita vai mitä savupatsaita sitten on. Samasta kohdasta myöskin apostolien tekojen toinen luku ja 19. Mutta kun nämä merkit tapahtuu, me tiedetään, että aikakausi alkaa lähestyä loppuvaiheita. Huomataanko me ajan merkit? Ollaanko me valmistautumassa siihen tulevaan, mikä Jumala on jo meille ilmoittanut? Otetaanko me ne todesta, että nyt Jumala puhuu sanansa kautta meille tästä ajasta ja tulevastakin? Vai onko ne sellaisia asioita ja merkkejä, että ainahan se on ilmoittanut ja se valuu kuin hanhen seljästä vesi pois, eikä tartu meihin ollenkaan? Että me aletaan tarkkailla ympärillä olevia asioita. Onko tämä Raamatun mukainen merkki, jonka minä näen tänä päivänä tapahtuu? Merkkejä vaadittiin myöskin Jeesukselta. Matteuksen evankeliumi kohta sieltä luvusta 16 heti alusta muutama jae. Jeesuksen luo tuli fariseuksia ja saddukeuksia. Ja pannakseen hänet koetukselle he pyysivät, että hän näyttäisi heille merkin taivaasta. Mutta hän vastasi heille, kun tulee ilta, te sanotte, tulee selkeä ilma, sillä taivas ruskottaa. Aamulla te sanotte, tänään tulee raju ilma, sillä taivas ruskottaa ja on synkkä. Taivaan muodon te osaatte arvioida, mutta aikojen merkkejä ette osaa. Tämä paha ja avion rikkova sukupolvi vaatii merkkiä, mutta sille ei anneta muuta merkkiä kuin Joonaan merkki. Ja hän jätti heidät ja lähti pois. Fariseukset ja saddukeukset niin ei tosiasiassa halunnut tietää sen ajan merkkejä ja puhetta. Jeesus tiesi heidän tarkoitusperänsä ja ajatuksensa, joka oli vain sitä, että he halusivat vain kiusata ja koetella Jeesusta. Mutta ei heillä ollut kiinnostusta. Todellisuuden siitä, mitä tapahtuu. Ja näin Jeesus oikeastaan tässä vielä heille kuvaata. Kyllä tämän ajan ruskoja tuolla taivaan ruskoja osataan katsoa ja arvioida, mutta Jumalan ilmoitusta, hengellisiä merkkejä, hengen sanomaa, Jumalan sanomaa ei osattu arvioida ollenkaan. Ja näin Jeesus sanoi, että he saavat vaan sen Joonaan merkki. No mikä on Joonaan merkki? Me tiedetään sitä, että kalan ilasi Joonan. Hän oli siellä kalan vatsassa 3 päivää ja sen jälkeen pääsi pois. Samalla lailla Jeesus oli haudas sen 3 päivää. Mutta sen jälkeen nousi ylös ja elää tänä päivänä. Jeesus sanoi, että kansa ei saanut mitään muuta merkkiä kuin tämä. Se piti riittää. Ei heillä ollut mitään todellista mielenkiintoa muihin asioihin. Me tullaan olemaan aivan samalla tavalla sokeita kuin nämä fariseukset ja saddukeukset, ellei me olla nöyränä Jumalan edes, ellei me olla hereillä, valvo, avoimella sydämellä, ja tutki, mitä Jumalan sana opettaa. En tiedä, oletteko muuten lukenut mistään joitakin vuosia taaksepäin. Jos tuohon Joonaan vielä palaa, jokuhan voi heti sanoa, että ei se ole mahdollista. Ei ihminen voi olla siellä kalapattassa. En muista paikkaa, mikä oli tuolla
mahtoo olla varmaan jonnekin eteläisellä pallonpuoliskolla, kävi sillä tavalla, että kala nielaasi miehen. Ihan tarkasti en muista kalaakaan, että oliko valas vai mikä oli. Ei kuitenkaan haikalla. Ei kuitenkaan haikalla. Ja mies oli tosiaan kalan vattassa. Ja jonnekin vaiheessa kala sylkäsi miehen sieltä pois. Hän sai siitä palovammoja sitä mahan esteestä, mutta näin tapahtui. Joo. Että jos se on Jumalan suunnitelmassa ollut Joonan kohdalla, hän on voinut, Raamattu ei sitä puhu, että onko saanut mahanesteestä palovammoja, mutta se on ollut mahdollista, että ei ole edes niitäkään. Mutta kala voi nielasta ison riskin miehenkin. Tämän ajan merkit. Opetuslasten kohdalla oli toinen tilanne kuin fariseuksilla ja sadukeuksilla. Ja he todellakin halusivat tietää Jeesukselta aikakauden merkeistä. Me saadaan lukia siitä täältä esimerkiksi Matteuksen evankeliumin luvusta 24. Ja jakees 3. Sanotaan näin, en lue siitä sen enempää, mutta sitä saatte lukia, mitä siinä puhutaan tämän ajan merkeistä. Mutta tässä hetkessä, kun he olivat Öljymäellä, niin sanotaan näin. Kun Jeesus istui yksin Öljymäellä, opetuslapset tulivat hänen luokseen ja kysyivät, sano meille, milloin se tapahtuu, mikä on sinun tulemisesi ja tämän aikakauden päättymisen merkki. Ja Jeesus aloittaa sen vastaamalla heille, varokaa, ettei kukaan eksytä teitä. Ja niin edespäin. Hyvin tuttu kohta ja hyvin paljon sellainen puhutteleva kohta. Samoin se löytyy myöskin Markus 13 ja Luukas 21. Ensimmäinen asia, mistä Jeesus halusi varoittaa ja varoittaa myöhemminkin, oli, etteivät hänen seuraajansa eksyisi. Voi olla, että opetuslasten kohdalla saattaa olla ihan samoin kuin me luetaan tämä kohta, niin vähän itse asiassa hämmästyttää se, että miksi Jeesus aloittaa tällaisella. Varkaa, ettei teitä eksytetä. Mä toivon, että mä pystyn vastaamaan siihen vähän myöhemmin tässä. Miksi ei? Jeesus halunnut, että meitä eksytetään. Eksyisi mistä? Eksyisi pois Jumalan totuudesta ja siitä elävästä uskosta. Me voidaan tänä päivänä huomata hyvin vahvasti, että on monenlaisia vääriä opettajia, kristuksia, profeettoja vaikuttamassa hengellisessä maailmassa ja hengellisessä elämässä. Ja me voidaan itseltämme kysyä sellaista asiaa, tunninko minä jonkun sellaisen? Tiedänkö minä jonkun? Ei välttämättä, en tarkoita sitä, että pitää henkilökohtaisesti tuntia. Tiedänkö minä jonkun sellaisen, joka on tällainen henkilö, jota voi eksyttää? Ja jos en minä tunne yhtään ainutta tällaista henkilöä, näin on joku muistaakseni sanoa, että silloin on vaaran paikka. Silloin on herättävä, silloin on tutkittava, koska näitä vääriä profeettoja, opettajia on tänä päivänä aivan samalla tavalla kuin niitä löytyy tältä Paavalin ajaltakin. Ja uskon, että on päinvastoin vaan lisääntynyt. Ja lisääntymässä päin. Siihen Jeesus halusi viitata. Näin uskon ainakin, että lopun aikana, jota opetuslapset tuossa kysyy, merkkinä on se, että näitä vääriä opettajia ja profeettoja alkaa ilmestyä. Se on yksi merkki. Se puhuu, heillä voi olla puheet sillä tavalla, että siellä on kaikki tällaiset hengelliset sanastot käytös, mutta heidän tarkoitusperänsä on ihan joku toinen.
He haluavat kuitenkin Raamatun auktoriteettia, Jumalan auktoriteettia ilmoitusta murentaa. Ja valitettavasti siinä on joskus ja useinkin mukana tietyt niin sanotut kristilliset tahot ja henkilöt. Enkä keksi mitään omaa, vaan siitäkin Raamattu ilmoittaa meille. Ensimmäinen luku roomalaiskirjeestä, jae 25 eteenpäin. He ovat vaihtaneet Jumalan totuuden valheeseen ja kunnioittaneet ja palvelleet luotua enemmän kuin luojaa häntä, joka on iankaikkisesti ylistetty. Aamen. Sen tähden Jumala on jättänyt heidät häpeällisten himojen valtaan. Naispuoliset heistä ovat vaihtaneet luonnollisen yhteyden luonnon vastaiseen, ja samoin miespuoliset ovat luopuneet luonnollisesta yhteydestä naiseen ja kiihkossaan syttyneet toisiinsa. Miehet ovat harjoittaneet riettautta miesten kanssa ja ovat villiintymisestään saaneet itsensä sen palkan, mikä pitikin saada. Sen jälkeen mä hyppään jakeeseen 32. Vaikka he tuntevat Jumalan vanhuskaan säädöksen, että ne, jotka sellaisia tekevät, ovat ansainneet kuoleman, he eivät ainoastaan itse tee niin, vaan myös osoittavat hyväksymisensä niille, jotka tekevät samoin. He tuntevat Jumalan vanhurskaat säädökset. Kyllä me nähdään tänä päivänä, mitä lakimuutoksia Suomessakin tehdään. Ja siellä voi olla heitä kannustamassa henkilöt, joitteka pitäisi tuntea Raamatun sana, olla kristittyjä. Ja siitä huolimatta he myöntyvät näihin asioihin, mitä roomalaiskirjettä sanoo. Hyväksyvät ne. Ja tuhoavat monen ihmisen elämää. Vaikka he tuntevat Jumalan vanhurskaan säädöksen. Mä kerran juttelin, se toi vuosia taaksepäin, erään eläkkeellä olevan papin kanssa tästä roomalaiskirjeen kohdasta. Ja hän sanoo, että no kuinkas se pitäisi muuten lukia, kun näin, mitenkä se on ilmoitettu. Hän ei ymmärtänyt ollenkaan. Voi olla joku muu tulkintata. Siihen sanon aamen. Kaikki lakimuutokset, erilaiset avioliittovaihtoehdot, on vakava merkki meidän kansan rappiotilasta, mutta se on myöskin meille merkki tästä aikakaudesta. Viimeisinä aikoina, eli ajan merkkinä, tulee olemaan se, että totuus tullaan vaihtamaan valheeseen. Timoteuskirje, toinen Timoteuskirje, sieltä luku 3 ja heti alusta asti, ensimmäisestä jakeesta lähtien. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itserakkaita ja rahanahneita, kerskailijoita, ylimielisiä pilkkaajia ja vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä ja jumalattomia. He ovat rakkaudettomia, leppymättömiä, panettelijoita, hillittömiä ja raakoja, hyvän vihaavia, petollisia, yltiöpäisiä ja omahyväisiä. He rakastavat enemmän nautintoja kuin Jumalaa. Ja kuuntele, mitä sanotaan jälleen. Heillä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voimin. Kartta sellaisia. Jälleen viitataan, että heillä on jotakin siihen, sanoisiko tähän kristillisyyteen viittaa. Heillä on se jumalisuuden ulkopuoli, mutta he kieltävät kuitenkin sen voima. He kieltävät kuitenkin sen Jumalan ilmoituksen, todenmukaisen ilmoituksen. He ovat uskonnollisuuden edustajia. Uskonnollisuuden harjoittaja ja harjoittaminen ei tule loppumaan koskaan. He eivät tunne todella sitä elävää Jumalaa,
mutta heillä on kaikki se kristillinen ulkokuori, mitä tarvitaan sen uskonnollisuuden harjoittamiseen. Kaikkialla tänä päivänä korostetaan myöskin siellä uskonnollisuuden puolella ihmistä. Ihminen saa toteuttaa täysin niitä omia haluja ja tarpeita. Kaikki pitäisi hyväksyä. Synnistä puhuminen on kielletty oikeastaan. Me tiedetään, mitä oikeudenkäyntiä tänä päivänäkin käydään. Siitä, että joku tuo Raamatun sanaa esille, niin kuin se on kirjoitettu. Oikeudenkäyntiä. Ja me niin mielellään ollaan tähän asti aina sanottu, että me eletään kristillisessä maassa Suomessa. Monta hyvää asiaa meillä on, ja kiitoksen aihetta. Mutta ei meidän enää kannata rintaa röyhistellä ja sanoa, että me eletään kristillisessä Suomessa. Kaikki aletaan kääntää päälailleen. Merkkien palvominen. Vaikka Jumala antaa meille merkkinsä, niin niitä ei ole tarkoitettu palvonnan kohteeksi. Ja ensimmäinen Mooses 9:12-13 sanoo näin. Ja Jumala sanoi, tämä on sen liiton merkki, jonka minä ikuisiksi ajoiksi teen itseni ja teidän ja kaikkien elävien olentojen välillä, jotka teidän luonnonne ovat. Minä panen kaareni pilviin, ja se on oleva liiton merkkinä minun ja maan välillä. Mutta mistään kohtaa en minä ainakaan ole löytänyt, että Jumala kehottaa, että ota se merkki palvonnan kohteeksi. Ala palvoa sitä sateenkaarta. Ala palvoa sitä vaskikäärmettä, niin kuin saadaan vanhan testamentin puolelta lukea, kuinka Jumala antoi sen merkiksi pelastukseksi kansalle, että joka vaskikäärmettä katsoo, niin pelastuu käärmeltä. Mutta kansahan teki sen, että se siitä tuli heille palvonnan kohde. Ei mitään tähtiä, ei enkeliä kehoteta palvomaan, vaan se kääntyy silloin taikauskoksi. Se on meille vaan vahvistuksena siitä asiasta, että nyt Jumala puhuu. Mä tiedän, että hengellisen elämänkin puolella on henkilöitä, jotka mielellään heitä ikään kuin kiahtoo nämä ihmeet ja merkit. Ja he haluaa seurata niitä. Mutta ei Jumala sitä kehota. Ei Jumala kehota meitä seuraamaan niitä, vaan häntä. Se on meille vaan vahvistuksen. Miksi Jumala ei kehota meitä niitä merkkiä seuraamaan tai palvomahan? Koska siinä on tämä ihmisen heikko luonto kyseessä. Ja koska se tulee olemahan myöskin joidenkin kohdalla kompastuksena. Koska on olemassa myöskin vääriä merkkiä. Aivan samalla tavalla kuin kaikessa muuskin, mitä Jumala itsestänsä ilmoittaa ja sanassaan ilmoittaa, valhemestari, meidän sielumme vihollinen, saatana, yrittää viedä me ihmistä harhaan ja niin myöskin valitettavasti joidenkin kohdalla tulee onnistumaankin. Matteus 24:24. Sillä vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä, niin että he eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Jeesus tiesi viimeisten aikojen vaikeudet, kun hän aloittaa vastauksen opetuslapsille. Katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Hän tietää, että hänen jälkeensä tuloo ihmisiä, joiden tarkoitus on eksyä. Heillä on ihmeitä ja merkkejä. Ja jos me ei tutkita niitä ihmeitä ja merkkejä, ajankin merkkejä, Raamatun sanan kautta, meillä on vaara eksyä. Jos me ajatellaan, että nyt tämä ihme, mikä tapahtuu, niin tämä täytyy olla Jumalalta merkki. Mutta ellei sille kaikille löydy Raamatusta
vastausta ja vahvistusta, silloin on vaara. Eikö? Näin uskon, että Jeesus halusi varoittaa pojansa. Ei kaikkien pidä mennä mukaan. Ei kaikkia pidä uskoa, vaan tutkii Jumalan sanaa. Timoteuksen kohdalla oli sillä tavalla, että tuossa Timoteus-kirjeen kohdalla, että mitään ei tämän päivän ihmisiltä enää puutu, mitä sinä luin äsken listasta. Ja oikeastaan välillä voi myöskin hengellisessä elämässä tuntua siltä, että me halutaan tänä päivänä myöskin hengellisessä elämässä jotakin kokemuksia. Me halutaan, ja ihminen voi haluta, että jotakin, se on puuduttava se tavallinen tilaisuus, jona Raamattua luetaan ja puhutaan vaan. Halutaan jonkunlainen tunnekokemus, halutaan nähdä jotakin mullistavaa. Ja valitettavasti se on kyllä ainakin tänä päivänä paljonkin hengellisissä tilaisuuksissa. Voi sanoa, että se on sitä paljon sitä arkea. Se on kiitos asia ja mahtava asia, kun jonakin päivänä joskus saadaan myöskin todeta, että Pyhä Henki toimii. Valta, profetian sanoma tulo, ja minä tiedän, että tuo pitää paikkaansa. Se on kiitos aihe. Mutta paljon meillä on tilanteita. Me ollaan Jumalan sanan ääressä. Ja voi sanoa, että siellä ei mitään kovin suurta, mullistavaa ole tapahtunut. Mutta ei Raamattukaan kerro sitä, että alkuseurakunnan aikana joka ikisessä tilaisuudessa niin olisi joku ihme tapahtunut. Sielun vihollisella hänen kumppaneillaan on olemassa omat merkkinsä. Henkivallat omistaa omat merkkinsä. Ja tietenkin ilmestyskirja ilmoittaa yhdestä lopun ajan suuresta merkistä, joka liittyy meidän sieluviholliseen petoon. Mutta jos mä siteeraan tällaista messiaanista rappia kuin Baruch Kormania, hän sanoo mun mielestä siitä asiasta, koska sekin on sellainen asia, sitä merkkiä, lukua 666 on pyöritelty ja mietitty monella tavalla. Mikä on tai kuka on? Niin Baruch Korman sanoo hyvin mun mielestä niin, että ei meidän tarvi sitä rupiaa niin kuin miettimään ja mettästämään ja katsoa, että kuka on. Vaan kun hän ilmestyy, me saadaan nimen lukuarvon perusteella vahvistukset, tämähän on. Eli asia vahvistuu siinä hetkessä. Jos me halutaan olla Pyhän Hengen johdatuksessa ja rakastuneena Jumalan totuuteen, meidän ei tarvitse peljätä tulevia aikoja. Meidän ei tarvitse mettästää merkkiä, vaan se on Jumalan ilmoitus meille itsestänsä ja kirjoitusten toteutumisesta. Apostolien tekojen 1 ja 11. Ja nämä sanoivat Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavalla kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Me voidaan tänä päivänä sanoa, että miehet ja naiset, tämä Jeesus on tulos takaisin samalla tavalla kuin hän meni. Meille annetaan, Jumala antaa tietyt ajan merkit, joita me voidaan seurata. Mutta se on vahvistuksena. Edelleen me julistetaan sitä evankeliumien sanomaa tämän kansan keskelle. Sitä Joonan merkkiä. Jeesusta Kristusta. Hän, joka oli haudan syöveri siellä, mutta ylös nousi. Elää tänä päivänä. Matteus 24, 32 ja 33. Mutta oppikaa viikunapuusta vertaus, kun sen oksa jo on tuore ja lehdet puhkeavat, niin te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin te myös, kun näette tämän kaiken, tietäkää,
että se on lähellä oven edessä. Lähi-idässä tapahtuu sellaisia asioita tänä päivänä, että minä ainakin olen kallistunut sellaiselle ajatukselle, että siellä todennäköisesti ei tule ikään enää palaamaan se, mitä me ollaan pidetty tähän asti normaalina. Vaan se on sellainen yksi keskipiste, joka on myöskin Raamatussa meille annettu, Israelin tilanne. Mitä siellä tapahtuu? Se on merkkinä siitä ajasta, mitä me eletään. Eräs entinen uskovainen työkaveri sanoo jo muutama vuosi taaksepäin, mun mielestä osuvasti, kun keskusteltiin näistä viimeisistä ajoista. Hän sanoi, että me eletään ihan täysille lopun aikoja. Ajatelkaa, me eletään täysille ilmestyskirjan aikoja. Mutta me ei tiedä tarkasti, mitä hetkeä me siellä eletään ja mennään. Jumala haluaa merkkien ja ihmeiden kautta myöskin pitää meitä valveilla ja hereillä. Sulhanen valmistautuu hakemaan morsia. Vaikka me nähdään monenlaisia asioita tapahtuvan ympärillä viimeisien aikojen merkeistä, Raamattu ei kehota meitä painamaan päämme alhaan ja olevan niistä murheellisella mielellä. On päinvastoin kehottaa, nostakaa päämme. Teidän vapautuksenne aika lähestyy. Ajan merkit on, mitä on, ja ne on meille annettu vahvistukseksi siitä. Että siitä, mitä Raamattu ilmoittaa ja puhuu, kaikki tulee tapahtumaan. Hyvin tarkasti. Juuri sillä tavalla. Me ei ymmärrä ehkä kaikkia Raamatun ilmoituksia vieläkään. Monenlaisia tulkintoja voi olla, mutta kaikkia ei ymmärretä vieläkään tarkasti. Mutta tulee hetki, jolloin me aletaan ymmärtää. Pyhä Henki puhuu. Tämä on se asia, mistä Raamattu ilmoittaa siellä ja siellä. Ja jälleen se saapuu meillä vahvistaa meidän uskoa. Käydään eteen. Kohti sitä voittopalkintoa. Mutta ei me tee sitä pelkästään merkkiä, vaan luetaan Jumalan sanaa. Mä olen joskus myöskin sitä, että mitä alkuseurakunnasta sanotaan. Siellä sanotaan, he tutkivat kirjoituksia. Meillä joskus se Raamatun luku voi olla sieltä, vähän nopeaa tuosta luetaan ja sen jälkeen oikeastaan muistetaan, mitä hän siinä sanottiin. He tutkivat. Ja on myöskin joskus ajatellut, että ehkä se välillä vaatii meiltäkin sitä, että kun joku Raamatun kohta puhuu jotakin ja mä mietin, että mitä tämä tarkoittaa, niin se vaatii multa, että mä alankin tutkia sitä. Löytyykö sille vahvistusta? Raamattu vahvistaa aina itse itseensä. Ei mun tarvitse mennä kysymään, että no voi mä tietysti kysyä joltakin apuja, mutta aina sieltä pitää löytyä se vahvistus. Tämä kertoo samaa linjaa. Täältä löytyy samanlainen kohta. Tämä tarkoittaa sitä. Käydään rohkeasti eteenpäin. Seurataan merkkejä, ollaan valaveilla. Täytetään lamppumme lyhyllä. Niin, että kun pasunat soi. Me ollaan siinä joukossa, joka lähtee häijuuriin. Aamen. Joo, kiitos Herra Jeesus tästä hetkestä. Kiitos siitä, että sinä olet Herra meidän jokaisen kohdalla käynyt toteen, Herra, sinä olet esittänyt myöskin meille ihan jokaiselle kutsun. Tule ja seuraa minua. Herra, minä uskon, että se kutsu ei liity vaan siihen hetkeen, kun me saadaan, Herra, tehdä parannusta, kääntyä oman tahdon tieltä seuraamaan sinua. Vaan uskon, Herra, että se kutsu kuuluu edelleen tänä päivänä myöskin
meille, joka ollaan uskon tiellä, tule ja seuraa minua. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sinä johdat meitä, sinä johdat omias eteenpäin. Sinä viet meitä kohti taivaan kirkkautta, vaikka hetken aikaa täällä vielä me saadaankin matkaa taivaalta. Herra, rukoilen taas sitä, että saako sun pyhä henki puhua ihan meille jokaiselle. Niin, että me ei eksytä tällä matkalla. Vaan, että vaikka tämä tie on haita, ahdas, mutta se on kuitenkin vielä voittoon. Niin, että sinä, Herra, henkes kautta, Herra, puhut tänä päivänä meille. Korjaat meidän askelia, jos tuntuu, että me ollaan harhaan astumassa. Herra, ohjaa meitä. Ja siunaamaan ihan meitä jokaista tänä päivänä, Herra. Sinun nimessäsi, Jeesus. Amen.